Mä barni. Mä pan tuon mun kiikoin menee barni. Vittu, mihinköhän mä menin nyt? Mitä vittua sinua? No. Mikä vittu hullu kysymys tuo oli? No, mistä minä tiedän? Eikä dikoi siihen alustalle ja ottaa. Parnilla. Tehty 82 ja 49. Sais koutin multa. Siinä on kolme teikko. Lado hossu, lado hossu. Hossu. Ei tässä tonne tonne. Huolio. Vanha kunnon idiootti. Mulle voi tiputtaa aseen. Täällä on himmeä meripihka maassa. Minä voisin saatana. This is what we have been working for. Talos ylhäällä. Onks toisen mönkijä jätkä? Muija on lähtenyt siikaskin taas. Ei kestä kattoo, kun mä pellaan. Mä spottaisin sen, mutta mä en nähnyt sitä. Missä vitus se on tossa? Jossain tuo pusikos. Delta niin se oli. Joo. Tässä suul... Suuliäkki. Suuliäkki. Jäi kesken nämä mun... Suun näkyy, satana. Ai jumalau. Keltas on yks. Eli tuleeks se tie pitkin? Jumalauta, millä ei osu dessu mun. Ei kun tuolla jalat näkyy tuolla. Tai se on talot vielä. Jalat näkyy, mitä vittua mä... The guy's out! On se nyt vielä vähän eri, kun suun näkyy, satana. Just. Tuus boostaa mut tähän helikopterin näihin tikkuihin. Ei siihen pääs niitten päälle varmaan. Just. Kun siitä alapuolelle pääsee, mut ottaa niinku kiinni. Nousu molemmat talossa. Alhaalla on ainakin yks, kun on hossu. No sun kanssa joutuu pänkäämään, saatana. Ole hiljaa! Kalliolta nyt tulee. En tiedä mihin päin lähti. Kai se onhan siellä mettäs rämpii. Riittävästi sieltä. Mä pottasin kyllä hossu. I'm calling hacks. Ne väittää kettuu koodareks vissi. Jos kettuhan on... Pull it, pull it! Aika ilke. Mom, mister. No, neuvokaas nyt vähän sitten. Jossain siellä edespäin, edespäin. Mä vasempana oikeampana tuoda edes. Tehlahan oikein hoskotat siinä koko ajan. Onko se joku mun kanssa ladas? Ei oo näkynyt. Ei! Throw it in the guy! Jani katsi kalliosuuntaa vaan se eteen, niin se Greenpeace jonnekin sit. Mä muistin vähän. Throw it fuck! Vittu. Ketään lados, ei oo näkynyt. Ja äijä vittu raidaan kyykys portaita ylös. Mitä vittu? Nyt ilo, nyt ei sitä trollaamaan enää yhtään enempää. Mennään tänne. Ta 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 ta
Jani vähän fräkkää. Eiköhän se oo fräkkää. Onko se viimeinen tuolla kivää? Yks mönki osaakin vedessä siellä kivää. Mitä vittua kettu? Me voidaan Tinon kanssa pitää tuota latoa, kun se on meidän juttu. Lato on ihan vitu ykköstykki. Raidataan ne vitu yläkertaa 1000 ja... Vihu näkee meidät joka puolelta, sieltä näkee. Let's go! Silti me eletään, nyt me tulee kettuki. Nyt, hetkinen. Kettu mönkii siellä satanan kalliolla ja snaippaa sieltä, tiiäks. Viime runnilta kettu tappoi 6 jätkää eikä yksikään ollut oma. Mietitkö sitä? Paljolla taas. Throwing fire! Ai vittu! Ei oo. Äijä polttaa koko vitun mesta. Eikä siis hossu kun meni jo, oho. Juu, meni sinne mihinkä kappaleen. Siellä näkyy. Hyvä mämmi, sä pidit vissi vähän raunaa. Hossulle kilometri matkaa ja sitten perään. Ole hiljaa. Täytyy vissi vähän tulla. Kato, ilmainen tämmönen skentti. Come on, let's go! Ja jamppa siellä vedes oikealla. Vielä. Hyvä. Tippuksä? Yks tulee taloon. Ne joksi. I'm loving. Pikalle tehty 2. Tiedätkö ne onkin kuin isi vaan karhu. Oli kettu siellä suoraan edessä päin. Mä toivon Arto, että sä et oo toki isi. Olen siittänyt monia koiria. Noni. Noni. Mä heitin polttopilun vetää se palaa. Katolle nouse. Ainoilta meillä on yli 10 tappua, no jamppasi on 30. On sullakin yli 10, mulla tasan 10. Elikkä mä oon melkein yhtä kova kuin jamppasi, siis toisin sanottuna. Ja mä oon melkein yhtä kova kuin sinne. Ei sä mitään. Joo, ihan vitun varmaan. Oikealta. Seläs. Takana. Tää se oli oma. Ole hiljaa nyt! Lados on yksi ihan oikeesti. Ei oo sehän ihan vitun mettää. Väärä suunta, saatana! Odota! Oot sä muuten? Olen mä. Täältä on ihan vittu lama. Onks tää se B vai? D-hän, me ei tee yhtään missä me muuttuu. Joku tappu on se vissi. Hossu talos. Juu, se on tosiaan tuolla. Deploying decoy! On sitä ainakin kerran morattu. Joo, niin saa se vielä aika vittu. Lucky last!